Elokuisessa AT-konferenssissa Glasgowssa, Skotlannissa pohdittiin opettajan koulutusta yhteistyössä ja yhteisöissä. Glasgown yliopisto tarjosi komeat puitteet osallistujille, joita olikin yli 50 maasta. Oulun ammatillista opettajakorkeakoulua konferenssissa edustivat Maria Koukkari, Pirkko Kepanen, Säde Pirkko Nissilä, Janne Länsitie ja Juha Pousi. Leidit käsittelivät omassa esityksessään tunteita ja motivaatiota. Herrat videopedagogiikkaa ammatillisessa opettajan koulutuksessa. Pirkko astui eteen vielä toistamiseen kertomaan itsearvioinnista ja opettajan roolin muutoksesta ammatillisessa erityisopettajakoulutuksessa. Kysymyksiä tuli yleisöstä vasemmalta ja oikealta ja keskustalta. Konferenssin pääpuheenvuorossa pohdittiin koulutusmaailman muutoksia, mentorointia ja eri tahojen yhteistyötä opettajan koulutuksessa. Tutkimusryhmissä ja keskustelutilaisuuksissa pääsi lisäksi syvemmälle valitsemaansa teemaan. Glasgow oli rosoinen ja komea kaupunki, jossa nähtävää riitti muutamaksi päiväksi. Verkostoituminen sujui luontevasti erityisesti norjalaisten ammatillisen opettajan koulutuksen kanssa. Yhteistyömahdollisuuksia hahmotellaankin jo. Häkiksen ja hankalan murteen lisäksi mieleeni jäi opettajan koulutuksen moninaisuus Euroopassa. Ammatillisen opettajan koulutuksen suomalainen toteutustapa herättää edelleen paljon kysymyksiä, mutta emme tosiaankaan ole yksin kehittymistavoitteidemme kanssa.